kaikki kivaa. Toppi. Kuunteleeko meidän helitin laitetamme? Olen vankina. Mä olen vankina. Helite kaikkialla. Mä olen Ja vankina. meillä Miten epä näitä on temppuja? maailman hiljaisin laite Harjoitellaan, täällä, mikä ei tuota ääntä mitään, mutta me ollaan hyviä, ja me ollaan kauniita, rikkaita. Nämä leipivalot, ne ovat matka oikein, ja elämättä tuhat. Kouluin tikkuita, ne on halpoja. Ne on ilmatia melkein. Toi ketju on meidän hulavanne ketju. Toi on mun huluketju. Kaikki tilaajat, ketkä tilaa minut, niin haa nähdä tämmöisiä lihääkin. Mutta niille, ketkä ei tilaa, emme tuota vanipaitaamme. Tulkaa tilaan, tulkaa tilaan, ettekä nähdy mitään valoa meidän videottaa. Minulapa on laserhelmet. Havitaanko niin, että ei ollut valoa? Laserkauhua. Minä videota. Onko halua? Meillä on ollut kiva tubettaa pikkuveljen kanssa mun kanavalle. Mikä on myös pikkuveljen kanssa yhteinen kanava. Pikkuveli saa tehdä tänne videoihin vähän milloin haluaa. On totta, tänne voi tulla välillä. Ilman että mäkään tiedän videoita. Onko helvä? Tänne voi tulla kuinka paljon videoita viikon hihällä. Välillä meille tulee 10 videoa. Välillä 3, välillä hapa, välillä päivän hihällä 30. Mutta ei aina. Ekoina päivänä saattaa tulla eniten. Ja uutena vuotena tulee tosi paljon aina. Ja seuraavana jouluna tulee tosi paljon. Apua, mä en